Tervepä terve! Tänään ollaan täällä Suomen Turussa. Tuli tänne työmatkalle ja luin peli sen verran, että tiesin, että mun loppuu työpäivä suht ajoissa, niin otin kalakamat mukaan. Täällä on mun teleskooppi vapaa täällä. Ajattelin, että sillä käydä vähän kokeilemaan. Mulla ei oikeastaan mitään hajua, missä mä käyn kokeilemaan. Tässä on tää Aurajoki. Mattelin käppäillä sen päähän. Tuolla se laskee mereen. Ja tässä on hyvä aika kalastaa. Mä katselin, että noita junia menee ihan ok, suht myöhäänkin. Niin pystytään muutama paikka käymään läpi. Katsotaan onnistuuko mä saamaan Turusta kalaa. Anteeksi, osaatko sanoa, onko tässä kalaa? On tässä kalaa. Mä oon nähnyt semmosen pystyheilahtuksen, että se ei voi olla soksi. Okei. No onko täällä kalastajia tässä? Näkyykö tässä pätkällä? Ei. No, arvoin yhteen nähdä. Niin. Joo. Mut kyllä tässä ei aina silloin tällä kalastajia on. Joo. Tällä hetkellä mä en oo nähnyt. Okei. Ja sekin silloin tällöin aika harvoin. Juu. Pyrstön oot nähnyt? Tai sillä lailla, että semmoinen, Joo. miksi mä sitä sanon, semmoinen mollahdus oli se, Joo. mullahdus. Juu. Kyllä se varmaan... Ei voi olla, kun se on puolisukelta tai menee kauan viihdy siellä pinnalla. Niinpä. Joo, katsotaan. Mulla on tossa virveli, tekis mieli vähän heitellä. Katsotaan jos löytys joku paikka. Kiitoksia, mä käyn kokeilemaan. Mielenkiintoista, pyrstön nähnyt. Tää on tosiaan tää Aurajoki, tämähän on taimenjoki, jos mä oikein on ymmärtänyt. Ylempänä on niitä koski ihan, mistä jengi kalastaa taimenia. Tää menee mereen tää joki ja niitä kyllä nousee. Vähän sama meni kuin Vantaajoki. Saman väristä toi vesikin, tällaista ruskeet. Mutta ei hitto. Mä kävelin väärään suuntaan. Mä kävelin ylävirtaa päin ja mä halusin mennä alavirtaan. Kävelin vielä oikeesti aika pitkään, mun pitää keksiä joku keino, ehkä joku bussi tai joku, en mä tiedä. Ok, tonne on ihan sikapitkä matka, tai mulla menisi joku 50 minuuttia kävellä sinne, mä tilasin jangon itselleni. Päästä ainakin nopea perille, ei nyt jaksa kävellä. On työpäivä ja kaikki, niin vähän nyt hemmotellaan. Arriving in 1 minute. Nice. Do you know any good fishing spots in Turku? Yeah. Do you know? Yeah, I know. Fishing? Yeah, fishing, yeah, I know, yeah. You fish here? Ah. Yeah, I want to fish here. Is it good? yeah, it's good. This. It's navigator, this one. Ah. You know, like fishing? Fishing, yeah, I know. Fishing, yeah, is this one. Yeah, in the I know. water. Yeah, it's water, yeah, I know, yeah. Is it good? Bad? It's good, yeah. Okay. It's good fishing, is eat. Ah. Yeah. Katoin vaan tuota kartasta jonkun spotin ja tuli nyt tähän näin. Venesatama. Kai tässä voi kala olla. Otetaan siitä selvää. Moro! Ootte sitten kalamiehiä? Että... Tuolla on tori on kiinni vielä ollut, että siellä on kalatiskit ollut huonossa kunnossa. Mitä sulla on mielessä? Mietin vaan, että saisiko tästä kalaa jostain. Saako tästä vai? Niin. Täällä kuule pojat ongelma mielellästä osaa. Just näitä tiuraparvet osaa. Mä mietin, että jos vähän ahvent kokeilis, mä oon tässä työmatkalla. Mulla on tossa tollanen teleskooppi vapaa mukana. Yrittää aina kannattaa. Jep. Eikö se kalastus ole sellaista, että aina yritetään? Kyllä se on just niin. Aloitetaan vaikka tästä. Kivan näköinen laituri. Myös tää teleskooppi vapaa on hieman kysymysmerkki. Tai eiköhän se toimi. Vähän löysä. Varmasti toimii. Kevyt kela ja ohut siima, niin kyllä lentää. Kalastin tällä silloin siellä Lapissa, kun mä olin ruskaretkel viime keväänä ja ihan hyvin se pelasi. Ei niiden aina tarvi olla niin vimosen päälle. Viehäksi mä laitan ton 15 grammasen, mikä toimii Helsingissä erittäin hyvin. Mä en tiedä yhtään kuin syvää tässä on. Niin lähdetään tuolla kokeilemaan. Sitten korjataan sen mukaan, mikä on fiilis. Eka heitto Turun merialueella. Hyvin lentää. Tää on oikein passi.
Okei, tässä on aika matalaa. Otetaan vähän kevyempää nuppi. Pistäis tuollainen 10 grammani. Se on kyllä venesatamaksi ihan hämmentävän matalaa. Okei, tässä potissa pitää kyllä vieläkin keventää. Se on varmaan jotain 7 sitten laitettava. Siinä on 7. Mä nyt heitän tälleen. Koitan haravoida tän sektorin mahdollisimman tarkasti ja sit liikutaan. Veikkaa toi on vähän parempi toi laituri tossa. Okei, se laituri mitä mä äsken osoittelin, siellä ei pystynyt kalastaa, se oli ihan tukosta veneistä. Tässä on tällainen kivan näköinen mesta. Onko tää mikä tää, mihin nostetaan veneitä? En nyt muista sen nimeä, mutta voi olla syvempi kohta. Tuo äsken oli kyllä tosi matala venelaituriksi. Ei niinku pari metriä varmaan enempää ollut tuossa laiturin kohdalla. Tää näyttää just sellaiselta urban fishing spotilta, missä nousee ahventa vaan ihan solkenaan. Ei tuu helpolla. Tää taas vaihtaa vähän spottia. Toskin oli pikkuala näkyy tossa rannassa tosi paljon ihan pinnaskin. Ja sitten mä en tiedä, onko salakkaa vai kuoretta vai mitä liian. Paljon syöttikalaa, se on aina kiva juttu. Mutta missä pedot? No. Tässä oli seuraavat potentiaaliset laitarit. Ne jatko tonne aika pitkälle ulos. Oli tosi hyvän näköistä, mutta tää on lukos. Tonne ei pääse. Me ei nyt ruveta videolla rikkomaan lakia. Jos en tekisi videoita, niin en tiedä, saattaisin kiivetä yli, mutta siis en tietenkään tekisi sellaista oikeasti. Tässä vaan mietiskelin, että jos, niin, juu. Kävelen täällä jossain hevon hemmetissä. Meri on tuolla päin. Nyt pitää päästä takas meren ääreen. Loppuu tää aita pelleily. Siellä taas meri näkyy. Jostain tien päällä on aita. Mä kiipeen sen yli. Tervetuloa Kilkille Tervetuloa Kilkille, Kannolle ja Oksalle. What is this? Tää hitto, onks tää joku turkulaisten joku palvontarituaalimeininki? Wow. Kaktus ja leijona. Ok. Ehkä olisi pitänyt tehdä tossa joku rukous kilkkiä ja palvoa, niin tulisi kalaa. Laituri. Älä ole aidan takana. Okei, tää minilaituri ei oo. Pitäisikö meidän tyyppää tästä? Joo, siellä on aita. Tässä ei. Käydään tässä. Käydään kurkkaamassa. Okei, toi on chillisilta. Seuraavana tuolla. Ei taida kyllä pysty kalastaa. Katsotaan. Testataan jotain muuta nyt. Tässäkin tuntuu olevan nyt aika matala. Ehkä tää 7 grammaakin on liian painava. Mennään nyt siihen, kun on syönti tosi huonoa. Mitä silloin laitetaan siiman päähän? No silloin laitetaan mikrojigi. Kyllä se nyt vaan niin on. Mikrojigi. Mitäs tuolta noin? Olen 5 gramman mikrojigi. Tässä on tällainen silta.
Tuolla on pieni rako kyllä, mistä pystyy heittämään. Aika tiukka kyllä, mutta annetaan pari heittoa tällekin spotille. Vaihan nyt lippaa tätä varten. Tässä on varmaan aika paljon matalempaa kuin muualla. No niin, sillan toinen puoli. Sillan toinen puoli. Täällä ollaan. Näytti ihan kivalta, tossa vähän syvempi. Näytti, että se on aika jyrkkä toi ranta tästä näin. Se voi olla ihan kiva. Tai sit ei. Let's check it out. Ja hei, muistutus taas. Muistakaa laittaa mun kanavatilaukseen. Se on täysin ilmainen tapa tsemppaa meitsiä tekee näitä videoita. Arvostaisin todella paljon, jos voisit tehdä niin. Mutta nyt meikäläisen on aika laittaa kimpsut ja kampsut kasaan. Noin. Ja lähteä kohti Turun rautatieasemaa. Sieltä lähtee juna takaisin kotiin Helsinkiin. Huomenna olisi sitten Meritaimen reissu. Meritaimenen kalastusreissu. Siellä, mut joo. Oli kiva kolua vähän näitä Turun spotteja. Kyllä tässä oli, kun katselin tätä karttaa, niin ihan mielenkiintoisia rannankalastusspotteja. Varmaan turkulaiset tietää paremmin, että tuleeko sieltä sit kalaa, mutta itse en nyt ainakaan saanut. Tosin tää oli tällainen aika pienimuotoinen kopasu, pari-kolme tuntia, vähän alle 3 tuntia, kun mä heittelin tossa, että aika pintaraapasu aina tällaisille paikoille. Mut hauskaa oli, ei muuta kuin nähdään seuraavassa videossa, se on moro!